Tänään mennään töihin tekemään töitä. Jotkut tietää, jotkut ei, että mun ammattini on ääniteknikko, valoteknikko, mikä onkaan kansankielellä roudari. Se on sillä hankala ammatti, että siinä pitää tietää hirveästi asioita. Esimerkiksi se, että lähdetään perusasioista, että tää on volkkari. Toi on bussi. Tää on Mersu. Tää on kaiutin. On lisää kaiuttimia. Tää on kallista. Tämä on lounas. Tää on mun työtä. Tämä on työkone. Siinä on savukone ja pumppu ja tuuletin ja niillä mennään. Tämä on tietokone. Tämä on tietokoneen kaukosäädin. Nuo on niitä lamppuja. Tämä on keksintö. Tämä on vähän pelottavaa. Tämä on spagetti. Tuo on se levylaulaja. Tämä on nuorisomusiikkia. Tämä on päivän paras hetki. Tämä on yllätysvieras. Tämä on ihan hyvä paita. Tämä ei ole hyvä haju. Tämä on vaarallinen laite. Tämä on hyvää yötä. Tämä on aamupala. Tää on välillä vähän raskasta. Tämä on kotimatka. Tämä on hyötyliikuntaa. Kaikesta tosta huolimatta, tää on ihan helvetin hyvä ammatti.